No niin, eikö huomenta. Se on nyt lokakuun 11. päivä ja nyt tuli lupa laskea koira irti ja tästä alkaa hirvijahti. Paikka. Paikka. Saa mennä. No niin, sieltä ensimmäisestä vetäisystä ei löytynyt mitään, tai löytyi sieltä, saatiin me vasaa, mutta ei löytynyt minun koirat, ei löytänyt mitään. Mut nyt sitten otettiin tuosta vaan koira hakemaan ja ei mennyt kun hetki, niin saatiin haukut päälle. Nyt laitellaan passeja tähän ympärille ja sitten varmaan pitää ruveta suuntautumaan tuonne haukulle, jos se pysyy nyt tuolla lampien välissä. Nyt tämä alkaa kehittyä jo jännittäväksi. Iso sarvipää. En tiedä. Tuolla se meni. Vittu. Iso sarvipää oli haukussa. No! Minä kävit siellä haaksassa tää hiplaamassa monta kertaa. Minä kävin hiplaamassa. Kuka se koira siellä on? Kuka koira siellä on? Hyvä! Onko sinun hirvi? Tää on se, mikä kävi siinä kamerassa. Mitäs sillä on piikkejä? 8? 10? Niin, ai vittu, tuo hienot sarvet. Sinä se aina minun koiralle ammut näitä tämmösiä komeita sarvipäitä. Ammuttu sitä minunkin karalle kyllä. Niin, kato vuoroon vieras. No hellurei. Nyt eletään tätä lokakuun 13. 18 päivää. Ollaan hirvijahissa. Ja äsken otettiin aamulla tuossa pikku ajuhomma. Sitten minulla oli mukana tämä pikku kyöstikoira oli siellä ajussa, se kun ei ole semmonen mikään, ei ole semmonen hakijakoira, niin se kulkoo mukavasti kiillottelua noita saappaan varsia, mutta jos on tuoreet hirveenjäljet, niin kyllä se sitä vähän matkoa aina sitten pölläyttää. Mutta nyt on homma nimi se, että tässä on passia vähän sinne sun tänne vejetään ja 4 koiroa lähtee irti tähän laajalle alueelle ja mä lasken tuon roihun kohta tuosta menemään tuohon ja sitten ruvetaan odottamaan, että tapahtuisiko jotain. Keli on semmonen, että kun on muutama aste pakkasta, niin sen verran rapisu, että haukulle on todennäköisesti aika turha yrittää. Mutta ei sitä ikinä tiedä. Jospa sieltä juoksisi joku hirvi vaikka hollille, niin porrautetaan reikäkuppeeseen. Tälle. Katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. Tapahtuuko yhtään mitään. Paikka. Ootappa siinä. Paikka siinä. Nyt tulee jotain tietoja. Haloo. Onkaan ne varmaan jo päässyt, kun ei tuosta saa mitään selvä, kun rutisoo vaan tuo puhelin. Niin. Joo. Joo, ei muuta kuin sinne vaan.
Juu, hei. Paikka. Paikka. Saa mennä. Sä oot vähän hätäinen aina noiden käskyjen suhteen. Tuonne päin. Kuulitko? Tuonne. Sinne. No, sinulla on asioita. Tulehan tänne. Sit ruvetaan oottelemaan, että koira lähtee hakemaan. Tule tänne. Tuuli käy tuolta päin, niin tullaan hajuja näköjään nennä. Joskus on ollut tälleen laskenut tästä koiran, niin hirvet on ollut ihan tässä. Heti tässä pusikossa. Vasanuri. Koira lähti joko emän perään. Voi olla myös toinen vasa siinä mukana, en ole varma, en nähnyt. Mutta jos tulloo naarashirvi koiran eessä, roihu eessä, niin älkää ampuko, siltä on ammuttu vasa. Välittäkää tietoa eteenpäin. No, koira meni just tuosta perästä. Pitkän ne oli tuossa, perkele. Pistes.
No, seurataanpa tilannetta, mihinkä se roihumännö tuon emän kanssa. Sottu sinne olla toinenkin. En kyllä nähdä kuin tämä yhden vasaan, mutta kuulosti kun lähti tuonne päin, että jos se ei ollut koira mikä rytis, niin se oli sitten tuo toinen vasa. Kuulosti, että olisi 2 lähtenä tuonne. Ei tiedä. Iso vasahan tää kyllä on, että voi olla ykkösvasa, urosvasa. Seurataan tilannetta. Tämähän teiltä pitää hoitaa pois ja suolistua. Joo, kokeillaan soitaisiko tämä nyt semmoiseen vähän niinku suolestusasentoon tästä. Siitä kai sitä pitää sitten ruveta suolesta. Joo. No niin, suolet sain pois ja maksaja syvä on siinä ottelua ja tuossa tullookin kyytiä hirvelle. Ruvetaan vetelemään poikkeen. Sitten jatketaan uusilla hommilla. Näin ikkä. Kelikin on komma. Hirveen komma. Aurinko paistaa. Oh yeah. Nonni, se tämä päivä olikin tässä. Eipä siinä nyt sen kummempia sitten käynyt nää. Se nyt se emäkin kyllä kuatu tuossa, kun siellä ei ratiopuhelimen välityksellä männä tieto ihan jokaiselle, niin sekin nyt sitten moksahti nutulleen, mutta eipä siinä mitään, kun lupia oli ja näin päin pois. Meillä on vaan ollut semmonen tapa, että ei ammuttais noita emiä, jos niiltä on vasat ammuttu, niin ainakaan tietoisesti, mutta ei ne aina nuo tekniset laitteet ei toimi, niin minkäpä sille. Mutta joo, pammatakkepa jokin kommenttia. Pitää muistaa tykätä ja sitten pitää muistaa jakkoa tätä videota tieten, niin nyt kun en oo vähän aikaan tuossa sanonut, niin nytpä sanon. Niin. Mutta kommenttia laittakaa, niin minä aina koitan vastailla niihin, niin. Siinäpä sitä nyt oli hirvijahti ja tehdään lisää, jos saadaan materiaalia. Palataan. Hellurei!